Ville on rento. Erittäin määrätietoinen urheilija. Jämerä. Semmoinen yltiöpositiivisuus tulee aina tietenkin, kun onnistuu. Se tuntuu hyvältä niin treeneissä kuin kilpaussakin. Mä oon ehkä vähän vaikea näyttää sitä positiiviseen suuntaan räjähtämistä, mutta niitäkin joskus ollut kuitenkin. Mä oon kehittynyt vuosien varrella omasta mielestä ainakin niin kuin arvostamaan paljon enemmän sitä, mitä oon saavuttanut ja ehkä tuun joskus saavuttamaan. Et sitä piti nuorena poikana itsestäänselvyytenä, että kun tekee paljon töitä, niin menestyy ja pärjää, mutta se ei ole ihan niin helppoa. Sitten monen vaikean vuoden jälkeen oli loukkaantumisia ja muita, niin olen oppinut arvostaa ja kunnioittaa sitä, että se on oikeasti tosi ison työn takana, että pystyy olemaan maailman parasta.